se on rampitteel moro ja niin kuin näkyy, niin nyt ruvetaan pelaamaan uutta peliä. Ei mennyt kauan Gale of Darknessin jälkeen, kun aloitetaan uusi peliä. Niin kuin näette, niin peli on Ace Attorney Investigations ja Miles Edgeworth, jos nämä pitäisi vielä lausua oikein, niin pääsisi vähän helpommalla. Mutta mä pohjustan, niin kun me aloitetaan, niin tämä on siis, tässä pelataan, tästä on Ace Attorney-sarjan viides peli, ja kaikissa aikaisemmissa on pelattu puolustusasianajajalla, mutta tässä pelataan syyttäjällä, joka on tuttu näistä kolmesta ekasta pelistä, neljännes kyseistä herraa, eli Miles Edgeworthia ei näkynyt. Mutta tässä siis ollaan syyttäjänä, ja itse asiassa ruvetaan vaan hommiin, niin mä selitän, tässä tulee alkuun tämmöiset alkuvideopohjustukset aina jokaiseen tehtävään. Tässä on pelissä on 5 tehtävää, ja mä todennäköisesti tuun pelaan ajan mittaan nämä kaikki. Mä oon aloittanut pelaamaan tätä peliä itse viime viikolla uudestaan, kun mä oon pelannut tämän kerran aikaisemmin, ja mä pelaan tällä hetkellä DSL:llä. Ja sekä aina kun mä vetän nyt DSL yhden tehtävän läpi, niin sen jälkeen mä teen siitä videot koneelle. Ja mä oon tällä hetkellä vetänyt 2,5 tehtävää DSL, joten mä aion tehdä nytten 2 näitä tehtäviä. Nämä on aika pitkiä. Ja nyt mä oon pohjustanut tätä kohta 2 minuuttia, niin katsotaan alkusysteemit ekasta tehtävästä, jonka nimi on Turnabout Visitor. Ja nauttikaa. No niin, pelin ensimmäinen murha on tapahtunut. Homma alkaa, Miles tulee takaisin työpaikalle ja on ollut kuukauden reissussa. Mä en selitä näistä silleen sanasta sanaa, vaan mä niinku lyhennän nää jotenkin järkevästi. Ja toivottavasti tää Gumshoe, eli tällainen etsivä, joka on Milesin hyvä kaveri, on siivonut paikkoja ja muutenkin pitänyt hommat kasassa. Itse kun ollaan menossa sisään, niin huomataan, että ovi on auki, että se ei ole lukossa, vaikka on kuukausi pois. Et kysytään, että onks Gumshoe täällä? Mikäs tämä haju on? Hyvin tuttu. Onko se verta? Mennään tänne huoneeseen sisään ja kävellään tänne, niin mitä ihmettä? Bang! Mitä tämä tarkoittaa? Paikallanne. Meidän takana on joku pyssymies, joka osoittelee meitä. Käsketään sitä kertomaan, kuka hän on, ja ei tulevat turpa kiinni. Ja että on sillä otsaa murhata joku minun toimistossa. Sitten tää jäbä ampuu tuolta taulun alas ja kysytään, että onko toi olevina joku uhkaus, että ei tunnu missään. Tehdään yksi asia selväksi. Mikä? Kukaan ei pääse helpolla murhasta minun työhuoneessani. Ei kukaan. Ja nyt tää hämärän mies katoaa tonne yön pimeyteen. Nimeni on Miles Edgeworth.
olen syyttäjä, jotain. Ei ole aavistustakaan, että heti kun palaan kotiin, tulee hirveä määrä keissejä putkeen, ja nämä kaikki pelin keissit on niin kuin tämän sen kotiin paluun ympärillä oikeastaan. Että ensimmäinen on tämä kotiin paluu, sitten on yksi ennen kotiin paluuta, sitten sen jälkeen on kotiin paluun jälkeen, sitten on yksi vanhempi juttu, ja sen jälkeen on vielä kotiin paluun jälkeen, että niin kuin tällainen hirveä kasa näitä tällaisia murhatapauksia tälle putkeen. Ja nyt ollaan täällä huoneessa, ja onkohan March maaliskuu, en mä tiedä, mutta kuitenkin, että tää on 3 yöllä, ollaan täällä korkean syyttäjän toimistossa, eli siis Edgeworthin omassa toimistossa. Olen saanut kuvaukset valmiiksi tästä. No se on joka tapauksessa saanut kuvattua ton uhrin. Tos noin, ja hyvä homma, jatka hommia, yllä herra. Se menee hakkaamalla taulua näköjään. Hirveä huuto tulee ja herra Edgeworth, oletko kunnossa? Rauhoitu sit, että täällä ollaan rikospaikalla. Kun kuulin, että murha on tapahtunut, tulin helvetin kyytiin paikalle. Tämä on Dick Gumshoe, joka on siis... Vittu, mä unohan koko ajan, mikä on detektive. Siis etsivä, joka on siis täällä... Siis paikallinen etsivä. Ja on niinku saanut vastuun tästä rikospaikasta. Ja tää Gumshoe on yksi niinku koko pelisarjan hauskimpi hahmo. Se näkyy melkein kaikissa peleissä. Se näkyy 1, 2, 3 ja tässä 5. 4. Näkyy aika vähän silleen tuttuja hahmoja, niin... Tätä ei näy siinäkään, mutta tää on tosi hauskaa tää oikeesti, vaikka se on etsivä, niin se on oikeesti aika, se niinku oikein osaa tehdä mitään, mut se työ huomaatte kyllä kun pelataan tätä, se kyselee, että onks meille käynyt mitään, kun me ollaan vähän kalpeita, joo, et meille ei oo käynyt mitään, mutta mitäs täällä on oikein tapahtunut, ja tää Gumshoe suuttuu, kun täällä on sotkettu. Ja et näköjään täällä on riehuttu aika paljon. Kukaan ei pääse helpolla, kun tulee hillumaan tänne. Vaikuttaa siltä, että olet ihan innoissaan. Joo, en tiedä. Pitäisköhän mun selostaa näitä tälleen, tai puhuu niin kuin näitten kuvakulmasta, vaan niin kuin olla kertojaan. Mä en nyt oikeesti tiedä, mutta eiköhän tää tästä selviä pikkuhiljaa. Ja murha on tapahtunut toimistossani, joten on minun ongelma, tai minun homma ratkaista se. Et kuulostaa juuri sinulta. Ei muuta kuin tutkimaan asia silvää. Ensimmäisenä meidän pitää kerätä faktoja ja johtolankoja täältä. Ja täytyy ottaa niinku kaikki pienekin juttu talteen. Tai niinku, jos me löydetään ihan mitä vaan vähänkin tärkeää, niin pitää ottaa infot talteen. Ja pidetään kaikki mielessä, kaikki tärkeät jutut. Ja minkäs takia murha tapahtui juuri minun toimistossa? Että hän tulee tällainen ilmoitus, että is it really coincidence that the murder took place in my office? Eli onko sattumaa vaan, että se on tapahtunut se murha täällä toimistolla? Ja täältä on paikalla tai miten vaan. Täytyy pitää mielessä. Ihmetteli sitä itsekin, tuo Gumshoe selittää, että se ihmetteli kans sitä ja ei usko, että se olisi kuka niin kuin sattumaa. Eikä Milesikaan, koska sit löytyy avaimet toimistoon. Ja ihan niin kuin turvallisuussyistä ovet on lukossa. Joten ei oikeastaan. Itse niin kuin selitääkin, että kun mietit tarkkaan ja käytät logiikkaa, niin se tulee selville. Eli tää logiikka on yksi näitä pelin tällaisia ominaisuuksia, jolla selvitetään lisää johtolankoja. Esimerkiksi, no mä näytän nyt just, tää on kyllä hauska, kun Miles selittää logiikasta. Ja selittää Gumshoelle, miten käytetään logiikkaa. Jotain niin läppä, että toi on siis logiikka. Kuka ei osaa käyttää logiikkaa? Mutta kuitenkin, että etsitään kaksi informaatiota
ja yhdistetään ne, jolloin tulee uusi informaatio. Ja näin käytetään logiikkaa. Tää on oikeesti ihan läppä. Miten sitä käytetään? Ensin otetaan, tai pidetään jutut mielessä, ja sitten sen jälkeen yhdistetään ne. Nyt painetaan se logiikkanappia ja ruvetaan tutkimaan. Alkaa tämmönen hieno musiikki. No niin, onko todellakin sattumaa, että murha on tapahtunut toimistossa? Valkataan se. Eitten, niin kuin turvasyistä, nää ovet on lukossa. Yhdistetään nää. Connect. Ja bam, tulee tällainen räjähdys ja turvallisuussyistä kaikki ovet on lukossa. Joka tarkoittaa, että olisi niin kuin aika mahdoton tämän murhaajan ja uhrin päästä tänne, jolloin on niin kuin mahdotonta, että tämä olisi pelkkä sattuma, että ne on pakosti pöllinyt ne avaimet. Ja ne, niin juuri minäkin ajattelin, Gumshoe selittää tässä oikeastaan paras hahmo. Mikä se on? Mitä oikein tää murhaaja teki täällä? Et miksi se tuli tänne? Kun kerran se tuli niinku tarkoituksella. Etten olipas tulessa tänään, että olipas niinku miehistä logiikkaa ja nyt joo ihan viruskauraa, et kun tutkii näitä johtolankoja, niin vain totuus on jäljellä. Tää jotain liian hienoa. Mut tuolla näkyy ylhäällä tollanen palkki, joka vilkkuu, että jos tekee niinku vääriä asioita, niin tuo palkki tyhjenee, jos se on ihan tyhjä, niin tämä pitää aloittaa alusta ja tehtävä tai joltain viimeiseen pointilta jotain tällaista. Mutta kun mietitään tarkalleen, niin logiikan pitäisi toimia. No niin, ruvetaan tutkimaan. Kyllä herra, begin investigation. Nyt me saadaan tutkia täällä vapaasti täällä toimistossa. Ja nytten meidän on parempi tutkia kaikki jutut, ja kyllä mä tiedän, ja ei muuta kuin mennään jonkun jutun kohdalla, niin painetaan examine, eli tutkitaan joku juttu. Ja aikaisemmissa peleissä ei ollut tällaista, että saa liikkua täällä vapaasti, vaan siinä on vaan sulle semmoinen kuva, jota sä pystyt oikeastaan tutkimaan. Et mun mielestä tää on paras näistä kaikista, koska tää saa liikkua tälleen vapaasti, miten tykkää. Ja katsotaan sekaan, tossa on toi ase. Mitäs näitä täältä löytyy? Onkohan tämä murha-ase? Jos on, niin silloin tää murhaaja tiputti sen aseen tänne samalla kun lähti karkuun. Olen tänne nähnyt tämmösen aikaisemmin. Gumshoe kirtoo ja Edgebot kyselee tästä, voitko kertoa vähän niinku tarkemmin. Ja nyt se sitten huomaa, että tai tajua, että sillä on itsellään ihan samanlainen ase. Koska kaikilla tällaisilla etsivillä on tollanen samanlainen ase. Ja Gumshoe kertoo, että se tykkää aseista, koska ne on vaarallisia, niin se ei muistanut, että sille se on ase. Niinku just kertoo, koska se ei käytä kun ihan hätätapauksissa omaa asetta, ja sen takia se ei edes muistanut, että sillä on sellainen. Elikkä siis näillä etsivillä on tällaiset revolverit. Ja menee tonne logiikkajuttuun. Ja sitten on huomannut jo, niin tää kuva on aika pieni, niin kannattaa katsoa fullscreenenä, jos te ette vielä huomannut. Et ihan niinku random fact. Puhutaan sitten, että katsotaan sitä shakkilauta. Gumshoe on ihan paniikissa, kun toi shakkilauta on kaadettu, kun Gumshoe oli just asetellut ne tänne, että se halusi pelaa Milesinkaan, niin ihmetellään, että ihme, että Gumshoe edes niinku tykkää shakista. Että se kertoo, että se on oikeesti ihan hyvä shakissa, jos halunnut pelailla meidänkaan. Että ei muuta kuin pelaillaan joku kirjoitta, Miles lupailee ja Miles niinku miettii tässä, että ei varmaan tarvitse paljon edes yrittää, että voitetaan. Mutta jo mennään tohon uhrin luokse. Elikkä tää on kuvaukset on suoritettu, joten me saadaan mennä tähän hillumaan. Ja tässä on niinku esimerkki, että minkälaisia kuvia siinä vanhemmissa peleissä on annettu. Että niissä pelkästään näkyy tällainen, että me saadaan tutkia tästä tälleen, miten me halutaan tälleen. Niin otetaan toi lompakko tai mikäs toi nyt onkaan. Mitäs meillä on täällä? Olen nähnyt tämmösen aikaisemmin. Se on niinku poliisien tommonen virkamerkki. Ja mä teen tälleen, että mä selostan tätä silleen tosi. Kun mä huomaan nyt, että tää kohta loppuu aika, mut kuitenkin niin mä selostan tätä niin paljon kun mä jaksan putkeen ja sit mä teen näistä jaksoja. Et en niinku rupee pätkimään tätä silleen oudosti. Se on poliisien merkki. Eitten kanssa huomaa, että silläkin on itellään sellainen. Et Edgeward on niinku ihan baseball. Herra Buddy Faith. Eli jäbä kohtalo tai joku tollanen. Eli tämän systeemin mukaan meidän uhri oli kans itsivä.
Meillä taitaa olla aika paljon informaatiota. Voitaisiin vähän yhdistellä niitä logiikalla. No, tehdään näin.